Tällä kertaa testaillaan Motomiehen kanssa Zero sähkömoottoripyörää. Mikä se mallimerkintä on? SR/S. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Sähköt kotiin fossiilisilla. Ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Sä oot nyt tässä muutaman päivän taas ajellut tällä Zerolla, niin mitä sä oot noin niin kuin yleisesti ottaen tykännyt tästä? Tämä on vähän erilainen kuin se Verge, tämä on niin kuin vähän perinteisempi. Kyllä, ja se perinteisempi moottoripyörämäisyys tuntuu kyllä positiivisesti tuossa oikeastaan missä tahansa ajossa maantieverkostossa. Ja se olikin mulla ideana ja päällimmäisenä ajatuksena, kun mä olin tätä vähän kattonut speksejä netistä. Ja päällimmäinen ajatus oli tosiaan se, että tämä on todennäköisesti enemmän niin sanotusti tavallisen moottoripyörän oloinen. Ja kyllä se sitten osoittautui se päällimmäinen ajatus oikeaksi siinä mielessä, että se kyllä tuntuu ihan kunnolliselta tommoselta niinku matkasporttipyörältä ajossa, että ajoasento on sen tyylinen ja geometria on sen tyylinen, alusta on sen tyylinen, ainakin nyt näillä vakiosäädöillä, mitkä tässä on. Joo. No mitäs nyt jos aloitetaan taas ulkonäöstä, niin mitäs mieltä sä oot tästä? Mä tykkään kyllä tosi paljon siitä, miltä tää näyttää, tää kylkiprofiili. Joo. Et tässä on tietysti vähän tämmöistä pehmeämpää muotoilua, voisi sanoa, mutta kyllä siihen on toisaalta saatu näitä tämmöisiä linjoja ja terävämpää kulmaa sitten, mutta muutenhan tässä on niinku paljon tämmöistä pehmeätä kaarta tässä sivukatteessa muun muassa. Et se on aika hyvä balanssi omasta mielestä. Itse tykkään semmoisesta selkeämmästä muotoilusta. Ja mikä tää on nyt niinku tyypiltään tää pyörä? Sport Touring. Ensinnäkin tää ohjaustanko on aika korkealla. Joo. Mutta tässä on kuitenkin sitten, tää on täys katettu ja tuulilasiakin on ihan hyvin tossa. Kuitenkin se on sitten perusmuodoltaan tommonen sporttinen. Et kyllähän tässäkin niin akseliväli ja istuinkorkeus ja jalkatappien sijoittelu on sitten semmoista sporttisempaa tyyliä. Eikö tässäkin ole aika matala tuo istuinkorkeus? Ainakin tuohon tankkiin, tai mikä tuolla nyt onkaan, ei tankki, mutta... No maanpintaa, tai siis maan tasoon nähden, niin se ei ole matalalla. Okay. Se on aika perus. Mutta sitten jos katsotaan, niin mikä tässä on ero, niin kyllähän tässä tulee niin ihan reilusti korkeuseroa ohjaustangon ja istuimen välille. Et sitten jos taas ihan niin kuin kunnon sporttipyörä, niin sittenhän täällä olisi semmoiset ohjaustangot lähti suoraan tästä keulapumpusta ja tulisi tänne, että... Niin, että ne olisi parikymmentä senttiä alempana. Jopa ehkä sen verran. Ja lakihan sanoo, että ohjaustanko ei saa tulla istuinta alemmas, että siinä menee raja. Tää näyttää, että tää on nyt tämmönen, tää miksikä tää nyt sanotaan? Ei no sitä voisi sanoa, että se on vaan kilventelinen. Kilventelinen, mutta kyllähän se varmaan vähän noita roiskeitakin. Juu, ehdottomasti, että toki jos ei tämmöistä virpaketta täällä on, niin kyllähän sitten niinku vettä heittää aika lailla tästä selkää. On tää nyt suht normaalin mittainen tää perä, mutta kyllähän toi auttaa ehdottomasti. Joo. Silloin kun Vergeä arvosteltiin ja analysoitiin, niin todettiin, että siinähän on matkustajalla aika hyvä asento jalkatappeen puolesta. Mutta tässähän sitten taas on tämmöiset vähän normaalimmassa paikassa, voisi sanoa, nuo jalkatapit. Joo. Et siinä tulee sitten paljon jyrkempi kulma sitten matkustajan polvelle. Tää on vähän niinku muhkea tää keula, mutta toki sitten kun katsoo tarkemmin, niin siinä on aika tyylikkäät nuo valot. Ja niissä, vaikka nyt en ole tosiaan tälläkään pimeällä päässyt ajamaan, niin kyllä tuntuisi olevan valotehoa kuitenkin. Nämä peilit. Joo. Elikkä siis ei ole ehkä kauhean tyypillinen ratkaisu tämä. Niin, siis klassiset peilit tulisi tästä. Okay. Mutta nyt on tää vähän alempana. Ja tässä on nyt sitten idea se, että täällä on niinku kuljettajan silmät, niin peili näkee tästä ohjaustangon ali. Okei. Ja se toimii mulla ihan hyvin,
Mutta sitten vähän lyhyempi kaveri, kun ajoi tällä, niin muun muassa sanoi, että hän ei näe muuta siitä kuin omat kätensä. Käytännössä ohjaustangot, että... Niin tossa ei ole mitään korkeussäätöä sitten tuossa peilissä, että se on vaan... Niin, jonkun verran saa, mutta toi nyt aika mitätön. Pääfokushan on kuljettajalla kattoo eteenpäin. Niin siinä toi on aika kiva, että ne ei ole siinä eteenpäin ajassa katsekentässä sitten viemässä tilaa. Saako tähän jotkut laukut sitten kiinni näin? Mä en ole tutustunut, että mitä niinku Zero suoraan tarjoaa, mutta kyllähän nyt käytännössä aina melkein kaikki pikkusenkin sarjatuotettuihin malleihin tulee tarjolle sitten vähintään kolmansilta osapuolilta erilaisia kiinnikkeitä, että saa laukkuja. No, mutta ainakin tästä saa sitten hyvin sidottua, jos tässä on joku laukku. Joo, onhan nämä niinku tukevat kauhukahvat. Joo. No miten sitten tämä ergonomiapuoli? Niin? Lähtökohtaisesti niin suht lyhyellä koeajolla, mitä on tullut heitettyä, niin kyllä mä tykkään tästä ajoasennosta ehdottomasti, että tää on tämmönen aika neutraali. Ei nyt tunnu siltä, että mikään paikka alkaisi rasittumaan erityisen nopeasti. Toki niin kuin istuin, se nyt on vähän sporttisemman oloinen, mutta jos mä oikein ymmärsin, niin näissä tulee mukana 3 eri istuinta. Ja sitten ainakin Vergeen verrattuna, niin tää tankki on normaalin levyinen. Et siinä oli aika leveä se tankki täältä takaa. Et tässä saa paljon paremman gripin polvilla tai reisille. Tää ohjaustanko on sitten, se on aika paljon lähempänä kuin mitä Verges on, että vähän enemmän pystyy tässä myöskin liikkumaan. Se ei ole myöskään läheskään niin leveä. Et ergonomia on kyllä, se on kyllä hyvä. Ehkä itse niinku, jos omistaisin tämmöisen, niin mä katsoisin ehkä vähän korkeampaa tuulilasia tuohon. Joo. Ainakin testin puolesta. Että... Eli sulle tulee naamalle tai päähän se? Juu, tulee. Se on yleensä aika pienestä kiinni ja kun sitten ihmiset on vähän eri pituisia, niin sitten toisilla se voi olla tosi hyvä ja toisilla sitten niin kuin kauhea turbulenssi tulee kypärän ympärille suoraan. Joo. Ja minkäs mittainen sä oot muuten? 192. Ehkä semmoinen niin kuin tosiaan Sport Touring pyörälle kuitenkin tyypillisesti löytyy semmoinen pieni etukeno. Kun sitä sporttisempaa ajoa vetää, niin sitten pystyy niin kuin ottaa vähän lähemmäs tuosta tankkia ja pystyy kyllä hyvin liikkumaan tässä, käyttämään painoa hyödyksi sitten ohjaukseen. Mites nämä hallintalaitteet, niin jotenkin nämä näyttää niin kuin mun silmään niin kuin vähän laadukkaammilta suoraan. Tämä on ihan sama kuin siinä Vergessä. Okei. Joo, ihan sama. Mutta siinä on sitten vain eri toiminnot, että tässä pystyy sitten vaihtamaan tuota modea, mikä oli vakkariksi laitettu siinä Vergessä. Okei. Täällä on myös tappokatkasin ja tässä ei tarvi sitten painaa mitään käynnistysnappulaa, että tässä niinku on nyt ajosähköt päällä. Tonne ilmestyy tommonen vihreä symboli sitten kertomaan siitä. Mutta siis tässä on nyt kuin yksi jarru. No, täällä on sitten tyypillisellä paikalla on tää siis takajarru. Siis ei ollut tätä takajarrua. Joo, se oli tässä sitten vasemmalla kädellä. Joo. Lähinnä kun siihen on tottunut, niin oli se aika jees. Okei. Että oli siinä normipaikalla. Ja täällä on sitten vakkari. Tuossa on vakkarin päällä. Eli pitkään kun painaa, niin se menee päälle ja pois. Ja sitten ajossa klikkaamalla, niin se asettaa sen nopeuden. Mutta tota on kyllä vähän moitittava, että se on kyllä vaarallisen tuntusta, koska tämä välimatka peukalolle on niinku, se on tosi iso. Että sen pitäisi olla tässä, niin se olisi niinku turvallisen tuntuinen käyttää. Mutta nyt niinku tulee helposti iso liikettä kaasukahvalla. Koko kättä joutuu liikuttaa peukalon takia. Kyllä. Jos tää on niinku normaali grippi, niin se ei ihan just ylty tosta. Ja sulla ei nyt kuitenkaan ihan pienimmät kourat. Niin. Mutta jo täälläkin on niinku sitten tämmönen radiaalipuristin etujarrulla. Et etujarru tuntuma on kyllä älyttömän hyvä. Joo. Tosi tarkasti saa sitä säädeltyä. Joo. No minkälainen tää on sitten kurvailla tuolla heillä? Siis se on hyvä. Kyllä tykkäsin. Niinku, se oli heti ekasta mutkasta lähtien niinku tuntui siltä, että se tavallaan boostaa sitä
kuljettajan itsetunto, että niinku yhden mutkan jälkeen sä tiedät jo, että seuraavaan mutkaan pystyy mennä vähän kovempaa ja jotenkin automaattisesti tietää, että miten täytyy painopistettä hakea keholla ja muuta. Et se oli kyllä tosi dynaaminen ajettava. Joo. Etujarrut on tosi hyvät. Alustakin on tosi hyvä ja tietysti niinku tämän nimisillä komponenteilla tässä hintaluokassa pitää ollakin. Täällä on Shovan keula edessä ja Shovan iskari takana ja J-Yuanin sitten nämä oikeastaan kaikki jarrukomponentit näyttäisi olevan. Joo. Eli ilmeisesti Brembo on ostanut tuon espanjalaisen J-Yuanin. No siis painopistehän tässä oli selvästi korkeammalla kuin Vergessä. Eli onko tässä akku kumminkin nyt täällä? On. Suunnilleen samassa kohtaa kuin Vergessäkin, mutta nyt moottori on sitten täällä. Juu. No siis toihan on oikeastaan todella hyvä, että silloin sisäjoustossa ei tule minkäänlaista jännityksen muutosta tuohon voimalinjaan. Aivan, joo. Että toihan on niinku optimitilanne siinä mielessä. Niin ja tässä on nyt hihnaveto. Joo. Ja itse asiassa, niin, mikä oli mielenkiintoista huomata, että tämä on kiihyttäessä yllättävän äänekäs. Et mä veikkaan, että siinä on sekä toi tehoelektroniikka sekä toi hihnaveto, jotka sitten pitää ihan kunnon ääntä. Että se ilmentyi vaan sitten kiihytyksessä lähinnä. Että tasakaasulajeissa ei kuulu käytännössä mitään. Joo. Nyt jos vertaat Vergeä, tässä on sitä jousittamatonta massaa takapyörässä vähemmän, niin tuntuuko se? No kyllähän se tuntuu ja kyllähän se ihan syystäkin halutaan se jousittamaton massa minimoida ja myöskin toi voimansiirtoon osallistuvien komponenttien hitausmomentti. Että niin, että tässä on kyllä aika paljon vähemmän sitä hitausmomenttia. Joo. Mitäs tämän kiihtyvyys on? Se on ihan riittoisa, että ei siinä kyllä, ei mun mielestä tarvitse niinku tämän tyyliseen pyörään missään nimessä enempää tehoa. Joo. Paljon tässä on tehoa? 84 kilowattia. Joo. Piikkiteho ja piikkivääntö 190 Nm. Rajoitettu softalla 200 kilsaan tunnissa. Joo. Mitä tämä vastaisi niin polttomoottoripyörässä nämä? Minkä kokosta? Aika samantuntuinen on suorituskyvyltään kuin tuommoinen vanha kunnon nelimukinen 600-kuutioinen sporttipyörä. Samaan tyyliin tuntuu kipittävän kyllä. Joo. Mitäs sitten toi akkupuoli? Paljon tässä on akkua? 14,4 kilowattituntia on tässä yksilössä toi netto. Että uudemmissa on sitten vähän enemmän. Joo, uudemmissa oli ilmeisesti 17,3. Sitten latauspuoli, niin täällä on Type 2 ja oliko joku 6-7 kilowattia parhaimmillaan. Tässä ei ole siis pikalatausta, koska ei ole CCS. Joo. Latausnäyttö. Eli nyt meillä on tämä 3-vaiheinen 16 amperinen Type 2 kytkettynä tähän. Ja hei, nyt se näyttää 9,5 kilowattia, eli nyt sieltä tulisi 3 vaiheesta. No en nyt menisi vannomaan, että toi pitää paikkansa. Että me täytyy käydä testaamassa vielä Kempoverin laturilla ja katsoa sitten pilven kautta, että miten se oikeasti kuormitti. Mutta tästä virrasta, mitä tämä ilmoittaa, niin se on varmaan DC-virtaa sitten, joka menee tonne akkuun. Niin, eihän se voi olla toi. Paljon tämä painaa? Se oli muistaakseni 235 kilogrammaa. Sport Tourin kategoriassa niin ei se hirveän kaukana ole sitten niistä kategorian tyypillisistä pyöristä. Joo. Ei silleen niinku tunnu mitenkään negatiivisesti se painavalta. Eikä tuossa niinku taluttaessakaan tai hitaasvauhissa, niin painon puolesta ei mun mielestä ole mitään ongelmaa. Nyt jos verrataan taas siihen Vergeään, tässä on kyllä vähän auttamaton toi range ja tänne tullessa ajoin reilu 40 kilsaa ja siinä meni 30% akusta. Ja sä et ajanut montaa 10 kilometriä. Juu, 40, mitäs se nyt oli, 41, 42. Alle 200 kilometriä nyt sitten range kuitenkin. Juu. Näkyykö tuolla kulutusta kilowattia? 41 kilsa. Joo, siis tässä pystyy aika hyvin kustomoimaan tätä näyttöä, että mitä siellä näkyy. Ja nyt tuossa oli toi hetkellinen kulutus valittuna, mutta täältä pysty valitsemaan kanssa ton. Noin. Eli nyt sitten olisi toi 79 wattituntia per kilometri, eli 7,9 kilowattituntia sataselle. No parisataa kilsaa vähän alle, 150. Range ja latauksen puolesta tämä soveltuu ehkä paremmin sitten kuitenkin tuommoiseen kaupunkiajoon ja sen välittömässä läheisyydessä olevien
mutkateiden koluamiseen ja työmatkalle. Niin. Mutta sittenhän tässä matkantekokyvystä puheen ollen tulee sekin, että mihin sä sen Type 2 kaapeli otat, että se on reppuun melkein laitettava. Niin. Ellei homma sitten tähän jotain. Täällä ei ollut mitään tavaratilaa. No siellä on kyllä tavaratilaa, mutta ei kaapelin verran kuitenkaan. Että yhden puhelimen limun melkein siihen saa. Niin. Eli sellainen kaapeliteline pitäisi olla tuossa. Takalaukku kaapelia varten. Niin. Tässä on niinku lisälaturi. Okei. Mutta ilman lisälaturia, niin tässä olisi vähän enemmän tilaa sitten, mutta ei nyt kuitenkaan ehkä latauskaapeli. No ei ihan. Tai sitten pitäisi olla tosi lyhyt kaapeli. Että no se olisi varmaan aika optimi. 1,5 metriä. En tiedä, onko niin lyhyt olemassakaan. Onko tässä regenerointia? Onko se säädettävä? Mä en tiedä, pystyykö sitä säätämään muuten kuin, että se on vähän eri tuntunen eri näissä modeissa. Joo. Itse tykästyin tähän sport-modeen lähinnä sen takia, että siinä on aika vähäinen se regenerointi. Pitää olla niinku oikeasti ajotilassa se, että se antaa vaihtaa tuota modea. Et siellä on Eco, tässä on niinku selkeästi kaasun vaste on kyllä aika löysä. Joo. Standardi, niin se on jotain sit siltä väliltä. Et se ei ihan välitön ole se kaasun vaste, mutta aika niinku luonnollisen tuntunen. Ja Sportilla oli sitten tosi nopea kaasun vaste ja vähäinen regenerointi ja vaikuttaa se tuohon luistoistoonkin sitten. Joo. Sitten täällä oli vielä semmoinen kuin Canyon. Tässä oli mun mielestä sitten paljon kovempi toi regenerointi, mutta kanssa sitten ihan näpäkkä kaasuvaste ja sitten tuolle luistonestolle se antaa nyt näköjään tasoksi Street, että se on ehkä sitten rajoittaa enemmän luistoa kuin se Sport mode. Joo. Ja sade sitten, niin tää oli niinku tosi semmonen, tosi pehmeä. Joo. Mut mä laitan sen takaisin tuohon Sportille, kun mä lähden tästä. Ja kahvalämpärit on muuten kanssa, sekin oli Vergessä. Joo. Onko se sitten helpompi toteuttaa sähköpyörää kuin polttikseen se kahvan lämmitys? En mä usko, että siinä on. Lähinnä ehkä se on, kun nämä on sen verran kalliita, että se nyt saa jo ollakin tämän hintaisissa pyörissä. Niin. No mitäs tää hinta sitten on? 30 kiloa rekisteröitynä, verot maksettuna. Joo. Muistaakseni Suomessa, että on se vähemmän kuin Verge, mutta on se silti aika paljon kuin mikään muu tässä samassa kategoriassa. Niin. Jos tämmönen pyörä maksaisi 20 kiloa, tässä olisi yhtä hyvä akku kuin Vergessä ja se pikalataus, niin sit puhuttaisiin jo aika potentiaalista tuotteesta. Joo. Mutta mä kuulin tuolla Electric Weekendissa oli paljon puhetta, kun tää oli siellä näytillä, niin että näissä sähkömoottoripyörissä on polttomoottoriauton verot, ajoneuvon vero. Okei, joo. En ole perehtynyt tuohon itse. No mä laitoin just nämä kahvalämpärit täysille, että jos sä haluat tulla testaamaan. Aika äkkiä lämpeni kyllä. Mä en huomaa mitään. No okei, nyt kun puristaa enemmän, niin kyllä se sitten huomaa, joo. Melkein heti, kun tulee vähän kylmemmät kelit, niin kyllä sitä sitten arvostaa. Onko huoltoväleistä tietoa? Ei ole. No siis tässähän nyt toki sitten on niinku kuluvista komponenteista, niin Vergeen verrattuna on enemmän tuo hihna. Niin, no onko sille joku vaihtoväli? Mä en ole siihen perehtynyt. Kyllähän se hihnakin on sitten yleisesti ottaen niin ikääntyvä komponentti, että ei välttämättä ole ne ajetut kilsat, joka sitten ajaa sen siihen vaihtokuntoon, vaan se, että se on muutaman vuoden ollut siinä paikallaan. Niin, ja sitten jos ajaa hiekkaisempia teitä, niin sitten se voi... No joo, se sitten joo toki. Mitä sä nyt sanoisit sellaisena yleisarvosanana sitten tälle, tai yleisesti? Kelle tämä voisi sopia? Tämä voisi sopia sellaiselle henkilölle, joka tarvii vähän leikkisemmän pelin työmatkan taittamiseen. Joo. Jolla on tietysti likviditeettiä. Niin. Kategorian ja ajo-ominaisuuksien puolesta niin aika iso joukko varmasti pystyy arvostamaan tätä sen perusteella, että minkä tuntunen se on ajaa. Joo. Mutta sitten ehdottomasti niin toi pikalataus olisi parannus, mitä tähän voisi tehdä. Joo. Ja sitten toisena tulisi se, että olisi vähän enemmän akkukapasiteettia, mikä toki on sitten näissä uudemmissa vuosimalleissa ilmeisesti niin
Niin sit sillä alkaa päästä ainakin sen 200 tai jopa vähän. Joo, se olisi sitten sitä luokkaa sekalaisessa ajossa. Mutta muuten se on niinku, tuntuu sähköistetyltä moottoripyörältä. Eli tämä tuntuu enemmän sellaiselta perinteiseltä. Juu, ehdottomasti, ja hyvällä tavalla. No nyt jos sä saisit valita tämän vai Vergen, niin kumman ottaisit? Toi on tosi paha valinta kyllä, koska tää on niin paljon parempi prätkä, mutta Verge on sitten taas paljon parempi sähköprätkä. Että tähän kun saisi sen Verge-akusto ja pikalatauksen, niin olisi aika mehukas kyllä. Joo. Mutta kyllä mä silti, jos punnitaan, otetaan ne hinnat myös huomioon, niin mä ottaisin tän kyllä sitten. Joo. Koska täällä on hauskempi ajaa. Se on niinku tärkein kriteeri, sanotaan näin. Joo. Joo. Tässä oli nyt sitten motomiehen arvostelu ja analyysi Zero -pyörästä. SR kautta S-stä. Joo. Käyköhän kommentoimassa, että voisiko tämä olla teille sopiva sähkömoottoripyörä ja miltä näyttää ja mitä tykkäsitte. Ja käykää siis kommentoimassa, tykkäämässä videosta ja käykää myös tilaamassa kanava. Palataan seuraavalla videolla. Bye bye! Bye bye!